Rahapelilotto antaa voitot onnen luvuillaan. Olin valokuvamalli, vein ne kuvat sinne, että siellä on kaikki nyt ne tytöt, joista tulee lotto, mainos. Niin mä menin sinne ja mä olin kuin tulisilla hiilillä. Ja siellä huudetaan, että Hilkka puhelimeen. Mies ääni sanoi, että minä olen nyt sit se lottotyttö. Että perästä kuuluu. Pitäisi hankkia blondin perukki ja semmoinen minihame. Että siitä se sitten lähti. Kuule, se oli kivaa. 4.10. joka viikon arvotaan.